Siis sä et pidä pesäpalloa vaikeana Pilipalilaji, se on koululaislaji. Se on koululaislaji, se pitää muistaa. Vaikea oikeesti No, mutta ei sä nyt oikeesti. Ei, ne on fyysisesti niin kovin jätkiä. Ne on siis tavallaan siis... Räpsä auki. Fyysisesti kovin jätkiä. Räpsä auki. Takakentällä. Vittu tuolla... Ota. Ei mä droppaan tän. Mä sanon, teillä ei ole mitään ymmärrystä pesäpalloiden fyysisestä suorituskyvystä, kestävyydestä, reaktioista, voimantuotosta, vittu mistään. Ne pesee kenen tahansa saatana laskettelijan ja perällä sulla ei ole mitään vitun lajia. Sä oot siellä Interissä käynyt kerran tryoutilla. Mut siis te ette ymmärrä pesäpalloilijoiden niinkun yhtään mitään. Ne on kärsinyt lajissa eteen. Toi on totta. Ne on kärsinyt. Eikö ollut oikeesti? Ei jumala. Ykköseltä kakkoselle vitun pitkä matka. Ne on kärsinyt. Mä tiedän tuon.